Kuinka paljon Turun alueelta löytyy estehyppyharrastajia? Aktiivisia harrastajia noin kymmenkunta, että sitten tuossa lähikunnissa on sitten vielä lisää. Ja sitten on vielä aika paljon tämmöisiä satunnaisia, jotka silloin tällöin, kun tilaisuus ja aika suo, niin tulee hyppäämään. Voiko kuka tahansa kani soveltua tähän lajiin? Käytännössä joo, että siis se on hyvin paljon luonnekysymys, että toiset kanit on selkeästi enemmän hyppähaluisia kuin toiset, jotkut jännittää hirveästi matkustamista, jotkut ei tykkää ollenkaan, niitä ohjataan. Että siis se pitää nimenomaan itse käytännössä kokeilla, että siis parhaiten se on, jos kotona silleen niin kun ensin vähän harjoittelee. Turussa kisat pidetään täällä Kupittaan puistossa yleensä. Yleensä joo. Tämä on silleen hyvä kisapaikka, että tässä on yleensä aika rauhallista ja tilaa pistää pidempiäkin ratoja. Tämä on semmoinen hyvä ja suosittu paikka ja kaikki tuntee tämän oikeastaan, mitkä aktiivisesti käy hyppykisoissa, niin ei tarvitse hirveästi opastaa edes ihmisiä, että voidaan luottaa siihen, että kisat löytää paikalle. Kerääkö kisat paljon katsojia yleensä? Aika vähän yleensä. Nyt tuolla Suomen mestaruuskisoissakin oli silleen ihan joitakin ihmisiä. Yksi on tietty se, että meillä ei ole vielä tämä varsinainen mainostuspuoli silleen hirveän hyvin halussa, kun mehän ei peritä mitään tämmöisiä pääsymaksuja tai muita, niin silleen niin kuin se ei ole mitään varsinaista taloudellista motivaattoria. Että olisi tietty kiva, että ihmiset näkisivät ja tuntis lajia. Että siinä mielessä on ollut vähän ajatusta, että koettaisiin pikkasen olla enemmän näkyvillä.